40 vuoden ammattitaidolla. No nyt pitäisi olla videoa, eikö videokuva? Puolassa videosi meillä jo 40 vuoden ammattitaidolla. Kaikki merkit. Onko hiiriksistä rundikkiin? Ja rundikista hiiriksiin. Siltä välillä. Joo, ei helppo hihina vähän venynyt. Pikkusen on hihina venynyt, mutta ei siinä mitään, kun sitä pitää pikkusen kirjata. Eli katkaksella vetää solmu tuohon väliin, se on siinä. Nyt se käy handlu tämä hihina. Mutta ei siinä nyt sinänsä mitään. Mutta täällä on sitä hiilää. Ei, ei kato se. Tää käy tätä. Tää voi vaan auton vesipuppuun laittaa. Kato tuota siinä menee. Kato niin. Se laturi ei pyöri niin. Tämä on ihan pienet tavaraa, että ei näitä kannata hukkaa heittää. Kato niin. Perkele niin nyt on. Aivan mä kato. No se on oikea hiina. Kato vaikka itse. Aattelepa itse. Eihän tää vety hukkuuksi. Aattelepa itse, niin kyllä se on kuule ihan oikea hiina saatana. Niin. Astas vasta. No vittu. No tämähän lukketta hiina. Pienellä se oli jossakin, mutta kun menee millä alle. Niin, joo, tässä lukketta hiina. No. Joo, ja tässä lukkee vielä, katso, että ootapa. Englanniksi tämä on hihna. Niin onkin, joo. Kyllä niin, kaikista uskottavasti. Onko englantia? Siis. Niin ei tämä olekaan englanniksi, tämä on arabiaksi. Niin onkin. Ja minä ajattelin, Onko se koreaksi? En meinannut heti huomata, että mitä siinä niinku luki loppujen lopuksi, mutta se on arabiaksi, eli islamiksi. No kyllä, tämä on Saddam Hussein Oy. Se on saatana, se on sieltä. Tämä on sieltä saatana lähtöisin sieltä Vingu-Intianien maista saatana niin. Mutta kyllä tämä näkymään saatana vehen vielä. Saatko nää vielä pelaamaan? Joo.